ollaan tuotu alalle ihan uutta innovatiivista tuotetta LED-tekniikalla, vähän valaistusta hautamuusta merkkiin. On valmistettu rostumattomasta teräksestä tämä merkki, ja tosiaan LED saa käyttövirtaansa sitten aurinkokennoilla ladattavista akuista. Toivotaan, että tavoitetaan suomalaiset ja muunmaalaiset ihmiset tämän tuotteen äärelle, että sen ei tarvitse olla perinteinen kivi, mikä sinne hautausmaalle omaiseen haudalle laitetaan.